Ja ensi viikolla sitten starttaa käyntiin meidän rahtikontin pakkausoperaatio muun muassa. Kyllä tämä Pariisi on semmoinen iso päätavoite ollut oikeastaan siitä asti, kun mä oon vähänkään vakavammin miettinyt tätä omaa urheiluuraa. Tässä on vielä pari kisaa tulossa ja itse asiassa MM-kilpailutkin on tuossa toukokuussa. Ja paljon leiriä ja sitten loppuaika ennen Pariisiin on silleen onnellisessa asemassa, että saa valmistautua täällä, että tänne tulee muualta maailman sparreet paikalle, niin se on ihan mukava, että ei aina tarvitse lähteä merta edemmässä kalaan. Muun muassa CHS rahtikontti tuossa mainittiin, että aitoja kumppanuuksia.